Ja näin tässä rypäs juoksijoita kahden tunnin jänikset siirtymässä viimeiselle rundille. Ja myös kärki samaan aikaan tässä maaliin. Näin. 1:20. Loistavaa juoksua. Timo Leppäkorpi, kenttäurheilija 52.8, miesten puolimaratonin voittoon ajalla 1:20.03. Parhaimmat onnittelut. Ja ennen häntä tuli Pia Jansson Espoon kaupunkimaaliin ajalla 1:19.53 ja tietenkin reitti hivenen eri. Siellä menee. Varto! Selviä. Kierros vielä. Ja miesten sarjan toinen juoksija maaliviivan yli näin.